Terve ja tervetuloa seuraamaan uutta suunnistusvideoa. Nyt ollaan todellakin jännä äärellä, koska ollaan SM-keskimatkan karsinnassa. Eli 5 karsintaerää, jokaisesta 12 parasta finaaliin. Ja ennakolta ei ihan hirveästi saisi jäädä kärkeen, jos sinne finaaliin haluaa. Varsinkin sen takia, että täällä on esimerkiksi toi Sveitsin maajoukkue mukana ja vähän kaikkia muitakin ulkomaalaisia. Joko sen takia, että edustaa suomalaista seuraa tai sitten vaan valmistautumassa noihin MM-kisoihin. Mutta tämä alku nyt ei ihan lähtenyt niin kuin pitäisi. Jotenkin huomasin tuossa lähdön jälkeen, että on pikkasen liian oikealla. Sitten korjasin vähän liikaa tänne vasemmalle. Toi Liveloxin K-piste nyt ei ole ihan samassa paikassa, missä oli oikeasti, mutta niin ei ollut ihan noin radikaali homma, miltä tossa näyttää, mutta tuolla näkyy noin samaan aikaan lähteneet eellä, että jos olisin vain jatkanut sitä suoraan ylös, niin olisin huomattavasti pidemmällä jo tässä kohtaa. Ykkösen rastihan ei nyt ihan hirveän haastavalta vaikuta, että tuossa on kuitenkin sen verran selkeitä muotoja tarjolla. Lähinnä toi kumpare tuossa rastiympyrän reunalla on sellainen, että ajattelin, että kohtalaisen varmasti on selkeä kohde. Vähän kiersin tuosta oikealta mäen huippua ja tätä vasemmalle jäänyttä notkoa, säästin sinne pikkasen käyriä ja ihan hyvää juostavaa alustaakin löytyi täältä. Sitten tuossa piti alkaa vähän korjaa tonne vasemmalle ja oli vähän jotenkin peitteisempää tossa, tai no ei nyt peitteisempää, mutta jostain syystä oli pikkasen epävarmaa. En oikein hahmottanut rastiympyrän reunan kumparettakaan. Mä tiesin, että jossain tuolla etualalla se rasti on. Olisi vaan pitänyt rohkeammin juosta eteenpäin, koska sieltä se sitten lopulta tuli kuitenkin vastaan. Oli vähän huono ykkösväli heti tuossa alussa ja sitten tämä rastiotto myös. Mutta ei siinä mitään, se kuitenkin löytyi sieltä ja ei tuossa sellainen epätoivo vielä tullut, että kyllä väkisinkin tulee tuollaisia vähän heikompia välejä tämän tason suunnistajalle aina välillä. Sitten vaan kakkoselle tarkemmin. Siinä katsoin, että on tuollaista aika syvännäköistä notkoa tossa. Niin halusin mennä täällä mäen päällä vähän tonne pidemmälle ja kiertää notkon syvintä kohtaa pikkasen tuolta oikealta. Ja suppaa, mikä tuossa on viiva oikealla puolella. Siinä samaan aikaan lähtenyt kaveri vetää eellä ihan hyvää vauhtia, niin koitin vaan sitten iskeä sinne perään ja ehkä jopa vähän saavuttaa. Sitten tässä lähdin tekemään vähän omaa, kun just halusin kiertää syvintä kohtaa. Näin toi supan tuossa selkeästi ja halusin mennä sen oikealta puolelta. Sitten mä tuossa katsoin, että joo, että tosta vaan jyrkänteen yli tonne ylös ja sieltä jatketaan, mutta sitten mä tajusin, että eihän mä niinku pääse tosta. Kameralla näyttää, että olisi ollut lähellä, mutta ei ollut lähelläkään saada jalkoja siitä sinne ylös ja oli niin märkää sammalta, että en lähtenyt kokeilemaan, niin joutui sitten vähän kiertää ylimääräistä, että ei ollut tää kakkosvälikään nyt ihan optimaalinen. Ei tossa kauaa mennyt ja ei tää mun väliaika mikään ihan hirveän huono ollut, että toi rastiväli alku meni niin sujuvasti ja sitten tää rasti löytyi niin suoraan, se näkyy jo täältä. Niin oli ihan ok väliaika tosta huolimatta. Tosta oli sitten tarkoitus lähteä seuraavalle rastille tän kumpareen reunan suuntaisesti. Ja tavoite oli nähdä toi iso kampajyrkenne tuossa ennen rastiympyrää. Että oikeastaan niillä kahdella jutulla niin tämän pitäisi olla aika helppo väli. Täällä oli niin hyvä näkyväisyys tässä kohtaa, että ajattelin, että tuo jyrkenne näkyy todella kaukaa ja se näkyy todella kaukaa varmaan jo täältä. Joo, kyllä se näkyy. Nyt näkyy kamerallakin. No sit vaan sinne jyrkänteen päätyä kohti ja siellä pitäisi kivi sitten tulla vastaan.
pysyin hyvin tuossa rastiväliviivalla ja oli ihan juostavaa väylää koko aika, niin tästä tuli sitten hyvä väliaika mulle. Yksi kisan parhaista. Lippukin näkyy kaukaa, ei mitään epäselvää tässä. Sitten katsoin vähän jo valmiiksi tuonne oikealle lähtösuuntaan. Mä yritin nähdä poikittaista pikkujyrkännettä, koska mä halusin tähdätä sen vasemmalle puolelle. Ja näin sen sieltä vilkaisulla ja tiesin sitten heti rastilla, että mihin suuntaan pitää tarkalleen lähteä. Tää oli tämmönen vähän haastavan näköinen rasti, kun katso tätä väliä, niin en mä oikein keksinyt tähän muuta ratkaisua. Tai yksi ratkaisu olisi tietty ollut mennä tonne ihan mäen päälle ja tiputtaa tuolta rastiympyrän ulkopuolelta pikku kumpareen kohdalta suoraan, mutta siinä olisi tullut ylimääräistä nousua sen verran, että ajattelin vaan, että pitää vaan koittaa pysyä oikeassa tasossa ja ehkä bongata noita kiviä matkalta ja sit vaan jotenkin löytää se rasti. Kuitenkin tosta mäen muodosta pystyy arvioimaan, että missä kohti sen suunnilleen pitäisi tulla vastaan. Ei tässä oikein itsellä ole varaa tehdä mitään sellaisia varman päälle valintoja, kun se oli tiedossa, että täydellinen suoritus pitää tehdä ja sitten se saattaa hyvällä tuurilla riittää finaaliin. Niin ei voinut lähteä tonne mäen päälle varmistelemaan. Koitin vähän noita kiviä tosta bongoilla. Omasta mielestä jonkun kiven sillä oikealla näin. Ja sitten en ole ihan varma, tajusinko tuossa oikealla tota kiveä, minkä ihan läheltä kepsin mukaan meni. En tainnut hahmottaa sitä. Mutta tää vihreä, vähän kivikkoinen alue tuossa vasemmalla oli tosi selkeä. Tiesi, että on siinä reunalla ja sen takana on rasti. Ja lippukin näkyy sitten kohtuu kaukaa, niin se meni ihan mukavasti se väli. Sitten vitoselle tarjottiinkin tievalintaa. Aika nopeasti päätin, että kyllä se sinne tielle kannattaa lähteä. Toi rinne voi olla sen verran hidasta juosta, että vaikka vähän tulee ylimääräistä mäkeä tässä tien kautta, niin kyllä se ainakin mun ominaisuuksilla kannattaa. No nyt tässä tiepätkän aikana onkin aikaa nostaa kissa pöydälle, nimittäin katsoin tuolta tilastoista, että suurin osa katsojista ei tilaa tätä kanavaa. Ja se nyt ei ole ihan hirveän iso duuni painaa sitä tilausnappia ja se ei oikeastaan haittaa mitään, että sen tekee. Ainut vaan, että siitä on mulle aika iso hyöty, että sit kun saa 1000 tilaajaa täyteen, niin pistetään kyllä semmonen arvonta pystyy, että edellinen arvonta kalpenee sen rinnalla, niin painakahan niitä tilausnappeja. Kiitos. En painosta, mutta pyydän. No sitten rastin löytäminen, niin pitäisi olla aika helppo. Tuossa näitä on kiveä oikealla ja toi rinne on niin tollaista avonaista, että siellä on tosi hyvä näkyväisyys, niin ajattelin, että kyllä se kivi sieltä näkyy, kun lähtee tästä suunnilleen oikeasta kohdasta ja siitä siinä kävi sillä, että lippu näkyy tänne tielle asti ja tieltä meni vielä tämmönen polku sinne lipulle. Seuraavalle välille piti vähän miettiä reitinvalintaa, että tämä mäki tuossa eessä näytti kyllä kohtuu ikävältä omaa silmää. Vähän mietin, että lähtisikö tonne vasemmalle kiertää tietä, mutta sitten ajattelin, että rastiväli alku rinnettä pitkin tielle voi olla yllättävän hidas, että samassa ajassa melkein kiipeä tonne aukolle ylös. Lähdin sitten suoraan ja katsoin tuosta noita Livelox-analyysejä, niin ei sieltä kiertävältä valinnalta oltu kovin hyviä väliaikoja tehty. Toki sinne ei ihan sellaiset A-finaalisti-tyypit ollut edes mennytkään, että olisi ollut ihan mielenkiintoista nähdä sekin. Joissain toisissa karsintaryhmissä, kun oli toi päätösrasti vähän enemmän tuolla vasemmalla rinteessä, niin silloin se ainakin oli aika kilpailukykyinen, mutta veikkaan, että tälle rastille niin ihan hyvä tästä suoraan. Taanilan Vesa paino siinä eellä, niin se oli ihan mukava tommonen jänismotivaattori siinä eessä, että yritin vaan juosta selkää kiinni.
tuolla näkyy vasemmalla toi kuvioraja aika selvästi, niin tässä ei ihan hirveästi tarvinnut karttaa lukea, kun koitti vaan pitää sen kuviorajan sellainen sopivalla etäisyydellä. Mulla ei ollut tuohon rastivälin loppuun vielä ihan selkeää suunnitelmaa tässä vaiheessa, että halusin vaan vähän kiertää tätä mäenhuippua tästä vasemmalta ja sitten palailla tonne lähelle rastiväliviivaa ja katsella sitten tuossa tien jälkeen, että pitääkö poikkivihreätä varoa vai voiko puskea suoraan rastille. No, aloin vähän saavuttaa jänistä tuossa. Niin se oli ihan motivoivaa. Ja no, tässä oli ihan hyvin kartalla ja tuolla näkyy toi tien toisella puolella oleva kumpare aika selkeästi. Niin siitä oli sitten hyvä ylittää tie, kun ties tarkalleen missä menee. Sitten kattelin tuossa vähän tonne vasemmalle sivusilmällä ja vähän käänsin päätäkin ja näytti toi pystyvihreä vähän sellaiselta, että lähden tänne jäniksen perään aukkoa pitkin rastille, että siinä on hyvä tommonen banaaniaukko, joka ohjaa suoraan lipulle. Liveloksista katoin, että kyllä ne nopeimmat väliajat oli tehty sillä, että oltiin menty tosta ihan suoraan. Ja nyt kun jälkikäteen miettii, niin olisi se varmaan itsekin kannattanut. Mutta ei tämä nyt mikään ihan katastrofi ollut kuitenkaan. Aika hyvin hahmottu tuolta toi suppa, joka aukaa ja siihen sujuvasti rastille. No 7 oli tarkoitus mennä oikeastaan ihan viivaa pitkin, että tätä ensimmäistä kuviorajaa pitkin vaan tonne pystyvihreän kulmaan ja siitä vaan tonne rantaan. Ja ihan viivaa pitkin, mutta sitten kun tossa oli vähän niinku tommonen yksi hyvä väylä vaan ja siinä oli 3 kaveria eessä ja mulle ei oikein tää vauhti tossa kohtaa riittänyt, niin tein vähän tollasen malttamattoma viestimiehen valinnan ja lähdin sitten kiertää täältä mäen päällistä pitkin ja ajattelin, että tässä nyt ainakin pääsee pitämään omaa vauhtia ja toivottavasti pääsee letkasta ohi. Täällä oli kyllä hyvä mennä, että oli varmaan ihan hyvä ratkaisu, vaikka välin nopeimmat olikin suoraan mennyt. Tää oli selkeä rasti, että oli mäen korkein kohta ja tossa näkyy toi kiviikin vielä, niin siitä pystyi varmistamaan ja pääsin letka ohi tuolta mun omalla valinnalla. Ei se ainakaan ihan surkea ollut. Sitten vaan tonne järven reunaan se oli helppo rastilta lähtö. Ja rastivälin loppua vähän mietin, että miten sitä kannattaisi mennä, mutta päätin tässä kuitenkin, että menen tämän ensimmäisen mäen päälle. Huippua yritän kiertää tuolta vähän oikealta ja sitten vaan kierrän keskellä oleva ison mäen vasemmalta, koska sinne on aivan turha kiivetä. Tässä oli tämmönen ihan hyvä väylä näitten 2 korkeamman kohan välissä. Sitten tuolla näkyy noi pistekumpare jyrkänne yhdistelmät selkeästi. Lähdin sitten niiden vasemmalle puolelle, kun näytti, että olisi vähän vauhikkaampaa siellä puolella. Ja sitten alkoikin hahmottua toi tasainen alue tässä eessäpäin ja näytti siltä, että ihan hyvä juosta siinä, niin sitten vaan koitin hakea tästä sellaista parasta nopeinta väylää ja tossa olikin jo vähän tuollaista pientä uraa. Joissain kohdissa oli ihan kivasti tämmöisiä pikku-uria, mutta sitten taas joissain kohdissa ei ollut oikeastaan mitään. Et tästä varmaan meni aika moni rata ihan samaa väylää pitkin. Tässä sitten vaan oikeastaan
edelleen jatkoi sillä linjalla, että haetaan hyviä juoksuväyliä ja korjailen sitten tuolla ton rastin viereisen mäen noitten jyrkänteiden avulla, että osaan sitten oikealle tasolle, koska ajattelin, että tommonen jyrkkä rinne, missä on tollaisia jyrkänteitä, niin se varmaan erottuu kyllä hyvin. Tästä nappasin tää kiveen haltuun ja sitten aloin kattelee tonne, että näkyykö niitä jyrkänteitä, ja kyllähän niitä näkyy. Koitin sitten pitää itteni sellaisella sopivalla etäisyydellä. Ja rastiotto ajattelin, että se pitäisi olla aika selkeä, kun tuossa on tommonen niin leveä tasainen alue siinä rasti yläpuolella, että siitä pitäisi kyllä rastin löytyä. Kävelinkö tossa, voiko olla mahdollista? Saatoin jopa kävellä. No sitten tää jotenkin suunta ei vaan sitten ihan taittunut kuitenkaan tonne ihan tarpeeksi tasaisen alueen vasemmalle puolelle, ja täällä näytti siltä, että täällä olisi jyrkänne takana, ja no eihän siellä mitään jyrkännettä ollut, ja sitten vähän levittelin karttaa ja mietin, että mitä ihmettä, että kyllä sen tässä pitäisi olla, mutta no tajusin, että olin mennyt ohi. En huomannut tota jyrkännettä tuossa yhtään, ei vaan pää pyörinyt tarpeeksi. Olisi lippukin varmaan näkynyt, jos olisi kattonut vähän vasemmalle. Todella ärsyttävä virhe kyllä. Oli tämän karsinnan isoin virhe. No ei siinä mitään. Onneksi en ihan tuossa tajunnut, että kuinka paljon tuossa meni aikaa, että ei alkanut turhautumaan mitenkään. Tää oli ihan kivan näköinen väli, että tämmöistä nopeakulkusta maastoa. Vasemmalle jäi toi suppa ja sitten tuossa näkyy noin 2 peräkkäistä kiveä ja vasemmalla puolella oleva mäenhuippu ja sitten eessä näkyy toi rastiympyrän reunan kumpare, niin tähtäsin sitten sitä kohti ja meinasin törmätä tuohon vastaatulijaan. En törmännyt onneksi. Sitten tästä kumpareelta näkyy toi rastia edeltävä kumpare ja sinne vaan sitten vasemmalle puolelle ja rastille. Ja tää taisi itse asiassa olla mun kisan paras väliaika. Virheen jälkeen saattaa usein tulla sellaisia välejä. Sekä siinä alussa, kun oli 1 ja 2 mennyt huonosti. 3. väli oli hyvä, sitten tässä tuli virhe, niin taas tuli hyvä väliaika. Mutta se oli kyllä ihan sujuvaa suunnistusta, niin ei mikään ihme. Ja hyvä juoksukelpoisuus, niin sopii mulle. Tässä oli sitten oikea vasen valinta, että en uimaakaan halunnut lähteä tonne. Jotenkin ajattelin, että täältä vasemmalta kun menee, niin ehkä säästää suota sen verran, että vaikka tuolta oikealta olisi ehkä pikkasen ollut lyhyempi, niin ajattelin, että vasen on varmaan silti hyvä. Pohjaajat tehtiin tuolta oikealta, mutta en tiedä, olisinko itse päässyt tuolla suolla niin kovaa, että se olisi ollut mulle yhtään sen parempi. Tosta koitin leikata tuota suota niin paljon kuin pystyy. Siitä oli ihan hyvä mennä. Siinä kaadui. Ei sattunut. Ja avokallion päälle jotain uraa näyttäisi tossakin olevan pikkasen. Ja luin tuossa vähän seuraavaa väliä, kun siinä oli pitempi väli tulossa, että tämä rasti nyt oli sinänsä selkeä, kun toi jyrkänne tuossa rastin takana osoitti suoraan tuohon lipulle. Sitten vähän mietin tuossa, että lähdenkö jyrkänteen alapuolelta tuolta oikealta vai kiipenkö tuohon mäelle, ja näytti siltä, että kannattaa vaan loikkasta tähän mäelle nopeasti. Mä vähän mietin, että olisiko kannattanut lähteä tonne kiertää vähän oikealta, että olisi päässyt polkua pitkin tuon tiheikköaukkoalueen läpi, mutta sitten mä totesin, että ei tässä suoraan mennessä ihan hirveästi tule sellaisia hitaita alueita vastaan, että
kyllä se varmaan melkein kannattaa suoraan mennä. No olisi se varmaan kannattanut kiertää, koska ainakin Liveloksin nopeimmat oli tuolta kiertänyt tuota suota oikealta ja ottanut polkua vähän pitemmän pätkää alle. Että jäin kyllä tällä välillä yllättävän paljon. Onko yli minuutin nopeimmille. Toki tämä oli pitkä väli. Ja mulla ehkä tuolla myöhemmin tuli pikkasen sellaista epäoptimaalista toteutusta. Mutta varmaan rastivälisijoitus oli ihan suunnilleen omalla tasolla, niin ei nyt mikään katastrofi. Tasaisesti tuli vaan koko ajan ero. Noin pari pikku koukkua sitten tietysti lisäsi vähän. No tässä mä tiesin, että mä oon pikkasen oikealla, sitten korjasin vähän vasemmalle ja katsoin, että toi kivihän on viivalla, niin mennään sinne. Ei olisi ehkä tarvinnut näin tiukasti sinne kääntää, että olisi voinut vaan mennä sitä kiveä oikealta puolelta vähän kauempaa, niin olisi päässyt vähän suorempaa linjaa menemään, mutta eipä siinä mitään. Nyt ainakin tiesin tarkalleen missä on ja oli helppo kulkea suunnassa, kun oli toi rastiväliviiva siinä auttamassa hahmottamista. Tää oli aika tämmönen fyysinen rastiväli, että tässä vaan piti koittaa pitää mahdollisimman hyvää vauhtia. Sillä aika selkeätä suunnistusta. Hyvä näkyväisyys ja suoraa linjaa vaan, niin ei ollut mitään sellaista liian haastavaa. No tosta vähän kattelin, että siellä oikealla näkyy pientä apukäyräsuppaa ja notkomuotoa, niin varmisti, että on ihan oikealla linjalla edelleen. Ja sit mä aloin pikkasen kääntää tuohon oikealle päin, että mä halusin tähdätä ton Pitkulasuon päähän. Ja siellä sitten tuossa on tommonen keltaisella oleva pistekumpare, niin ajattelin, että siitä voisi olla hyvä nousta tonne mäelle. Ja sitten mäen päällisiä pitkin tonne polulle. Siinä oli suunnitelma. No Pitkulasua näkyy kaukaa. Ei ollut hirveästi lehteä vielä täällä puissa, että en tiedä kasvaako tonne ikinä lehtiä vai onko tuolla vaan vielä niin kevät. Ja siellä näkyykin se vähän sitä kumpare keltaista aluetta tai jotain sen tyyppistä paisto tuolta taustalta ja tosta lähdin sitten nousemaan tonne mäen päällyställe. Ehkä en kartalta ihan tarpeeksi hyvin hahmottanut, miten hidas tää mäki on, että jos olisin sen tajunnut, niin olisin kyllä lähtenyt sinne oikealle päin vähän kiertämään. Jotenkin aivot vaattelee, että kun näkee keltaista, niin se on hyvä, mutta eihän tää nyt tämmönen kivikkoinen, tämmösen tummanvihreä keskellä oleva alue voi mitenkään olla hirveän nopeeta ja no ei se ollut. Koitin kuitenkin puskea sitä mahdollisimman nopeasti vaan läpi. Tässä oli ihan ok pätkä. Ainakaan ei ollut mitään risuja tiellä, että kivet oli ehkä se ainut hidastava tekijä. Oli tarkoitus mennä ehkä pikkasen enemmän tonne oikealle. Luulin, että olisin ollut vähän enemmän oikealla, että toi polku tulisi nopeammin vastaan. Että pitäisi vaan tämmönen ihan pikku oiko tehdä tästä tumman läpi, mutta olinkin aika vasemmalla, niin ei mennänyt se polku ilmoittautua tuolta ei sitten millään. No sieltä se nyt lopulta sitten tuli kuitenkin. Ja en mä varmaan tuohon kovin pahasti juttunut pusikkoon, niin oli toi ihan ok reitti. No tässä näkyy sitten tosi kaukaa, että mihin pitää mennä, että tuolla näkyy toi Rastimäki täältä asti. Se oli hyvä, kun tiesi, että mihin pitää mennä, niin pystyi vaan sitten hakemaan tämmöisiä juostavia reittejä. Tuossa oli pientä uraakin tuohon aukon alkuun. Sitten se vähän hävisi tosta ja tässä mä vaan sitten ajattelin, että
menenpä tästä tonne metsän kulmaa heti, niin siellä on varmaan sitten valkoisen metsän puolella parempi nousta tota mäkeä. Tässä oli tämmönen pieni kuviorajan muoto ja sitten vähän vilkuilin tonne mäelle, että mihin kohti sitä pitää tähdätä. Tässä mäessä alkoi kyllä jo vähän tuntuu siltä, että on kisa pitkällä ja vielä pitäisi jaksaa puristaa. Ihan hyvissä sain nimittäin pidettyä itteni ahtaalla koko kisa, että siellä jo oliko se nyt 6. lähtiessä siinä ylämäessä sai itsestään kyllä aika hyvin irti ja sitten siellä nopeakulkuisella alueella, missä tehtiin se pikku pyörähys ja sen yhden suonkin yli mentiin, niin sai kyllä pidettyä fyysisesti ahtaalla koko ajan. Että ei mikään ihme, että oli aika tiukka karsinta, että ei ollut niinku taidollisesti mikään ihan älyttömän vaativa verrattuna finaaliin. Et hienot radat oli nääkin ja hienot maastot, mutta tosi erilaista. Senkin takia kannattaa muuten tilata se kanava, että ei missaa sitä finaalivideoa. Se on ihan hieno. Mutta joo, tässä mä ajattelin, että menen vähän tältä oikealta, niin välttää tiheikkönotkoa, mutta sitten mä jotenkin taitoin vielä pikkasen liikaa oikealle, että olisi pitänyt kääntää vaan aikaisemmin jo tonne vasemmalle sit kuitenkin ja katsoin, että joo, tossa tommonen kivi on, mutta sitten mä täysin, että toi voi olla mun rastikivi, että kun rastikiven pitäisi olla niinku keskellä tuollaista tasannetta. Sitten vilkasin vähän taaksepäin ja sieltä löytyi oikea kivi. Ihan liian oikealle tulin tossa. No ei se mitään. Tämän päivän teema oli tällaiset pikkukoukut, niin tein nyt sitten yhden vielä lisää. Mä vähän mietin tässä, että olisi lähtenyt tonne aukon reunalle kuviorajalle, mutta sitten siinä muutama askeleen jälkeen tajusin, että ei siinä ole mitään järkeä, että niin kuin ei siellä ole yhtään sen nopeampi kulkea ja se on ihan liian iso kierto, että suoraan vaan. Aika paljon muuten heitti kepsi tuossa rastilla tonne vasemmalle. Mutta no tässä sitten ei ollut kovin tarkkaa suunnistusta, että ajattelin vaan, että pikkasen viistoa kun nousee mäkeen, niin kyllä se mäen huippu sieltä sitten ilmoittautuu. Pitää vaan itsensä sillä, ettei ainakaan mene liian vasemmalle, koska sitten sieltä ei olisi välttämättä kovin nopea lähestyä rastia, mutta no sitä vaaraa ei ollut, että olin ehkä pikkasen jopa liian oikealla koko ajan. En ollut yhtään kartalla tässä, että mä vaan halusin vaan löytää hyvää väylää ja päästä äkkiä tonne mäen päälle ja sitten sieltä ottaa itteni kartalle. No siinä näkyy sitten avokallio huippu. Ajattelin, että joo, täällä sitä ollaan missä pitääkin, mutta sitten mä aloin vähän niin kuin miettimään, että tai en mä varmaan tossa hirveästi vielä ihmetellyt, mutta jotenkin mä niin ajattelin, että rasti voisi olla tässä. Sitten mä näin tuolla lipun, mä ajattelin, että hetkinen, mun rastihan. Siis en tiedä. Tää oli taas kyllä ihmettely. Siis toihan oli niin kuin aivan selkeä. Mä olin niin kuin periaatteessa kartalla, mutta sitten vaan kun mä en nähnyt tuossa lipun vieressä mitään pistekumparetta, niin sit mä en uskaltanut vaan mennä sinne. Mutta onhan tuossa ihan selkeä pistekumpare ja niin kuin ei noin lähellä omaa rastia voi olla toista rastia, niin en tiedä mitä tuossa liikkuu oikeasti lopulta päässä. No, ei se mitään, en mä siinä montaa sekuntia seisonut. Sitten vaan äkkiä polulle alas ja se onkin sitten loppukiri. Tosta tuli joku kaveri siihen eteen eikä oikein meinannut päästä ohi. Paino aika kovaa tossa. Mä kuitenkin menin itekin
ihan hyvää vauhtia tämän väliin. No onneksi se lähti tuosta eestä pois, niin ei tullut sellaista hirveätä painetta ohittaa. Siellä olikin sitten kuvaaja paikalla. Otti ihan hyvän kuvan musta. Et kiitos kuvasta. Laitan sen varmaan Instagramiin kohta. Sitten vikarasti ja loppukirja. En sitä vielä tässä kohtaa tiennyt, mutta tuli semmonen joku 5 minuuttia karsinnan nopeimmalle toukosepälle takkiin. Et ei ollut kyllä asiaa A-finaalia. Itse asiassa B-finaalikin oli aika tiukalla. Et ei siinä varmaan jäänyt kuin 20 sekuntia varaa, että olisin tippunut C-finaaliin. Aika yllättävää, koska oli toi kuitenkin ihan ok suoritus ja niin, ihan no niin, tiukka kisa. Ei kai siinä. Kuitenkin pääsin sinne B-finaaliin sitten ees ja siitä sitten video tulossa seuraavaksi. En ole vielä kattonut materiaalia, mutta toivottavasti ei ole linssi ihan vedessä, kun silloin satoo vähän vettä, mutta eiköhän siitä kuitenkin ihan hyvää video saada. Kiitos kun katsoitte ja moro!